Jokos alkaa löytyä pitoa. Jo vai? Hitto. Mitäs sä oot tehnyt mun sukselleni? Poltava karstan pois, niin jo vain löytyy pitu. Mutta suksihan on vallan kelevoton käppyrä. Se on kun tehty vesiliirtoon näin loskakelillä. Eihän se oo mikään loskakeli, kun pakkaasta on melkein 20 astetta ja rapiaa päälle. Sillä lailla. Nykäsemme vähän kynttilätä tuonne kärsiin. No. Ja vähän kantaa. Jo luistaa suksi. Eihän se oo sen parempi nyt tää käppyrä. Siellä on helvetin jyrkät notkot. Niihin se passaa. Mitä sehän on vallan tasasta lakiaa koko matka. Vastatuuli käypi ilkiästi tuohon käppyrähän. Otapa vastukset pois. Nuo lyhykäiset liparit ei kanna näin julmaa miestä. Hitto kun mun alkaa hermoostuttaa. Pelkää, monootkin olis pareet kun nuo tikuut. Sillä lailla. Terotamma monot. Achtung, Nummer 27. 15 Sekunden. Voi saatanan Vilimu, katton nyt! Sä oot tuhonnut mun monot ja mitalihaavehet! Enkä ole! Tervaapa kantapää. Achtung, Nummer 28. Panemme vähän traania tuohon. 15 Sekunden. Porkkahan jo on luistoa. Sillä lailla. Ja nyt on ainakin tappamisen meininki. Achtung, Nummer 28. Zu Start.